Siinä on. Rämpylä kutona vitospytty pimeä. Matka jatkuu, älkää kysykö miten vaan miksi. Nehän pomppaa vähän ylöspäin. Niin. Mahtuuko se nousemaan ylös siltä? Ei taputtaamaan jo. Jaa. Siitä tapuksella on ihan hyvä. Elikkä näin onnistuu koneremontti tien päällä pelkillä kärkipihdeillä. Nyt tulupa jos tässä pois. Ratkaisun hetket ovat käsillä. Viimeisin vei. Kulutettu aika ehkä noin tuntia 20 minuuttia. Auttavaiset paikalliset saapuvat sieltä. Mikäs on Kartsilla päivän kommentti? MacGyverin. Nopein mopo. Kehky. Perkele kun ottaa vauhtia ihan höpeilönä. Aanari on kaikkien kaveri. Hymeerihän se on, niin eikä mikään. Hei, tää teki joku vitus tilkuva jutu. Kun sä taistellut pari sitten telekkarissa. Kilometriä litra varmaan. Miten se ottaa hyötyä? Häh? Siitäkin se ottaa hyötyä, että se on tuluparajasta takaisin. Ari lähtee. Ei, Ari lähtee. Tuossa on vähän pitemmä. Koko ajan taipuu ihan perkellisesti. Koko ajan antaa periksi. Nyt näytettävän tuota. Mikä missä vitussa se, että ei oo sillä tiellä. Tästähän ne kierretään. Suoraanhan se menee suoraan. Joko tää ei kyllä yhtään mitään. Oho, no niin, nyt se paukas. No niin, eikäs kädet auennut. Ensimmäinen. Tuo on musta. Tää voisi ottaa helpompi lähteä semmoista loppavarkkia kansikesta. Kävi pollarit. Kävi kun kutut. Olisiko niillä ollut jo? Puueltiin tossa kun ajoivat ohi. Tulivat kahteen. Mä sain sen oikein oppisen moottorin tänne, niin laittaisin toiselle. Tee vaan jostain sitä taakun tuonne väliin. Aina vaan. Kierräpähän sitä. No se homma, kun se ei kierry. Se meisseli, joku meisseli. Hei. Missä se sopi meisseli? En nyt kyllä. Ota.
Hei kun taittuu ihan vitulle. Tässä ottaa oikein se asento. Pyörätään vittu tässä kaappeilla. Joku pehmimpää, kun luisittaa tossa tuo meidän työkalu. Sitten peijän. No niin, anna mennä. Miten näitä löytyy näin paljon? Ei sitten edes lyödä. Näin saa. Lähtee kohta jonnekin suuntaan. No niin. Kalliita sytytystulppisare. Perkele. Miksi tuo elektri tulla? Aika murenevaa tavaraa se on se elektroniikki. Yleensä. Ola! Ei tullut vielä reikä. Reikä tulee läpi, jos leikkiin jollain paukista tuurnalla läpi, sitä saa luulla ihan oikeesti. Ei näy kiertelen tää ruuvin perkele. Ottaa tyyvällisyys. Yksi lähtö murenemaan, niin se sitten murenoo kerralla. Kun se saatanan penkki palko. Mitä? Rupais soimaan. Parempi soiti kuin mais. Näyttääkö tää jäljellä olevaa aikaa tuossa yläkulmassa vai mitä? Jouni. Näyttääkö jäljellä olevaa aikaa vai mitä tää yläkulma? Tätä kyllä ei saa auki. Sotta ne meitä hölmöksi kahtuun. Paljon vähän heittää, niin ottaa paremmin. Kyllä me mennään. Nyt mä yli. Kyllä, sitten niin äkkiä. Joo. Pakkoa, mutta kyllä voi ennenkin hyvä olla. Ja näin loppuu meidän vaelluksemme avoramplerilla.
Ja nyt on Rampleri vaihtanut muotia vähän. Kikkelijatsit sui. Soitin on ilmestynyt ja ajotietokone ja ratissakin tuntuu olevan kytkimiä enemmän kuin... Kypärämaille. Killeri. Killeri erikoiskojen alajuri. Mihin se meri pystyy? Kaikki irti. Ei se ihmette rääkkyinen värissä. No, miltä nyt tuntuu? Olla kikkareen kuljettajana. On se Euromeetingin Mersulle. Aina ei voi voittaa edes joka kerta. No, ensi vuonna Ruotsiin sitten. Katsotaan missä sitten hyytyy. Eiköhän oteta jo toinen. Asuu joku asunta-auto mukaan silleen. Siinähän myö. Jäi, mutta tuolta se pausa. Siinä myö. Päästiin pidemmälle. Alipas tuolla sinne Hei, nyt jos päästään tähän niinku onaan vedä. Eikö se jollekin näille koille kaupata? Missä näkyy öljyravakko? Mä niin joo. Mä niin jo kyllä. Kato mun perkele. Mulla enkät tuli tehtyä. Jee. Kuulukää se kikkarekki? Älä perkele sun konni. No nyt kuamutaan kun tuli mukaan. Se A-persu pystyssä. Tää on se kuuluisa Aamallin meidän. Kehitysversio 2 varmaan. Tätä on nyt sitten tehtävä veretta, mutta oli siellä jättää välissä renkasta. Mitä tällä yksi se oli mun Missä niitä on tää nappia? Mä Jackassin viideille. Se on sama rikkaa saa pois päällä. Vähän jossain Montulla käydä hyppytämässä rusikoja kinttupulut läpi. Kato ympäristä vähän lekalla oijottaa. Tuohon vähän henkeä. Mutta siinä tullaan kohta joku koulu. Niin mikä se oli perkele se poliisiauto, mikä kävi kuvassa? Tänä iltana on... Yhyttekö tähän, että... Tänä iltana on kyllä niinku tullut selväksi, että Poriin mennään vaikka kontate. On kyllä niin paljon. Tää jättää välillä niin käveellä, saatana loppua. Vittu Poriin mennään vaikka kontate, ei helvetti. Jospahan tässä kestäis mennä paakoille. No eiköhän tässä vielä kestä. Älähän sano. Vittu jos ei kestä niin monta. Kalliimpi bensa on täällä kuin tää uus. 132 oli tänään. Viime kesänä mä en koosta menin sinne Tokkoon, kun sain jonkun kanssa aamisen. No. Entisellä jollain tuo Rampleri laitetaan semmoisen, että silloin kannattaa lähteä käymään kiertämässä. Onko se se ympärillä kestis? Olisi ollut pylvä, kun ei ollut 7. Joo. Mikä tuo ylitukema näyttää? Digitaalinen. Et ainakaan keskitullut voinut olla ylitukema. Onko trippi? Varmaan trippi. Suomen kesä kylmä ja vähän luminen, 5,5 astetta. Suomi on kylmä ja vähän, leuta ja vähän. Niin mä katson täältä Montako minuuttia? 2. ja